Sama temppeli avoimilla on tullut oltua aikaisemminkin, mutta tää on ilta-aikaan kauppoja auki. Tonni 80. Tokio Skytree siellä. Temppeli. Iso temppeli siellä ja... Ippeen piti mennä hakemaan tuolta vaan pyörä, minkä se unohti tänne, mutta sitten se menikin tuon rakennuksen ylimpään kierrokseen ja unohti, että me ollaan tosiaan täällä, niin nyt mennään sitten sinne katsomaan upeita maisemia, ennen kuin jatketaan sinne festivaalille. Wow, no joo, onhan täältä näkymää. Tokio Skytreekään ei näy ihan tuo huippu tuolta. Siellä on korkeita rakennuksia ja tuolla on lisää korkeita. Tuolla on toi temppelikatu, missä me oltiin äsken, ja tuolla on sitten temppeli. Joo, aika siistiä. No siellä on karaoke. Kokeillaan vähän jäätelöitä. Kummallisia makuja täällä. Oikeesti jotain niinku huvipuistolaitteita. Oh, so you share all this? Yeah, and what like... Yeah. Like kind of authorized. Yeah? Yeah, like this is my box. Ah, like, so your stuff like, is there. Stuff. Yeah. Oh, wow. Mm. Mm. Tää on niinku ippein huone. Ei oo todellakaan niinku liian iso. Todella pieni. Katsotaas millainen näkymä tältä ikkunasta on. Oh wow! Tokio Skytree näkee täältä suoraan niinku ikkunasta. That's actually really nice view. There's no insurance here. Yeah. Me ollaan niinku ippein tämmösen opiskelijatalojutun katolla. Ja täytyy sanoa, että tää on aika siistiä. Siellä on satelliittiantenni. Väisa, please. Please speak. Yeah. So that is the one? Yeah, this is a street. The kind of main street. And it's huge. Like not only this street, but like this area is like whole corporate area. Joo, eli tää on vähän niinku tämmönen punaisten lyhtyjen alue tavallaan. Eli täällä on kuulemma paljon prostituoituja. Että esimerkiksi niinku tässä rakennuksessa on vissiin kuulemma aika kalliita palveluita. Ja tota, sä kenne, että silloin niinku tuolla on joku semmonen kahvila, minkä kautta se niinku eka pitää mennä ja siellä tavallaan niinku valita ja sit sä niinku meet jonnekin tänne ja siis hoidat asias. Käykö tuolla? Aika jännä ajatella. Jaa. Joo, tää on nyt se Torino Ichi sitten. Täällä on paljon ruokaa kyllä tarjolla. Tuolla on semmonen yksi sitä bambuharavista, mistä ihmiset ostaa varsinkin kauppiaat, että saa niinku hyvää onnea tuolla. Tässä on muu mustekalaa sisällä. Mm. On hyvää kyllä. Tämmösiä niinku voiperunoita. Peruna jotenkin höyrystetään tai paistetaan ja sitten halkastaan ja
pistää voita isoanna sisään, niin kuulemma ne on tosi hyviä täällä. Tässä koittaa Suomessakin semmoista. Eli nämä on niitä juttuja, mitä ihmiset tulee ostamaan täältä. Näillä haravoilla tosiaan, niin kun, ne on niin kun, tarkoittaa niin kun, rahan haravoimiseen, sen takia kauppiaat ostaa näitä joka vuosi täältä. Ja ihmisesti se on, että sä alkuun ostat pienen tommosen, ja sitten se, kun seuraavana vuonna ostat niin kun, isomman tommosen, ja sitten aina vaan isomman ja isomman ja isomman. Hyvän onnen ja kauppa-onnen tuomiseen. Actually, like after people buy the stuff, like they're wishing the luck. Ah, oh, like kind of like pushing the soul. Oh. Like luck. Oh. What are they selling? Oh, that's stuff. That kind of like a celebrating song. It's not celebrating, like wishing. It's a wishing. Wishing is their like kind of awesome. Yeah, success. Yeah. Like some company bought the big stuff now. So they're wishing. Yeah. Tämä on se pääportti niin kuin tänne alueelle. Ihmiset on niin kuin molemmin puolin pitkät jonot on, että pääsivät niin kuin, saamaan tuota hyvää onnea. Mitä noissa syydyissä luki tuolla sinisellä? Siellä oli se jotain. Huh? Oh, he's asking like, what does it say in those lanterns, like inside? In blue ones. Inside there. I mean, you can't see them well here, but... Asahi beer. Ah! Joo, tultiin pois sieltä ja nyt sitten ollaan menossa takaisin asemalle. Tai oikeastaan mennään aika metrolla jonkun matkaa ja sitten mennään sillä sinisellä soobulainilla takaisin Inageen. Joo. Jees, tässä tältä erää. Se on päiväsaikaan vaan. Et se ei siis kysynyt ikää. Niin. Ihan tästä mitä vaan ihmettä? Suoraan. Se on niinku olutta automaattista. Siinä on niinku selkeästi paikka, että sinne saisi laittaa jonkun henkilökortin, mutta ei se sitten niinku kysynyt. Ei se kysynyt sitten mitään. Ihmettä.